Toi mua kyllä ihan oikeasti huolestuttaa toi Latvian tilanne. Eli nyt EU haluaa vetää niin kuin näppinsä tästä pois ja niin kuin olla sitä mieltä, että Liettua tekee nyt väärin ja aiheuttaa riskiä. Ja samaan on sanonut myöskin tämä NATO, eli NATOlla on joukkoja, onko se 1000 miestä siellä vai mikä verran on tuolla Liettuassa. Niin sama on NATO sanonut, että he eivät halua riskeerata, että pitäisi niin kuin luopua näistä kuljetuspakotteista, että kun kysymys ei ole siis ulkomaan kaupasta hankitusta tavarasta, vaan Venäjän sisäisestä materiaalin ja tavaran liikuttamisesta. Eli en tiedä, mitä mieltä tuosta pitäisi olla, mutta sitä mä nyt vaan tässä ajan takaa, että tuleeko, jos nyt tulee konflikti siellä, ihan aseellinen konflikti, niin mitä tekee NATO? Vetääkö se joukkonsa pois sieltä vai mitä? Et kun NATO on ilmoittanut, että he eivät halua ottaa sitä riskiä. Ai, sulla on tänään tuommoinen nimimerkki. Syö seiskoha. Koitan nyt tajuta, et tule ikinä olemaan täällä minun kanavalla. Joo, olkoon ketä vaan. Tehkää hyvät ihmiset oma kanava ja kertokaa niillä, mitä te haluatte kertoa. Kyllä ne oli jo tiedossa noi kaikki luvut, mitä sä kerroit. Että ei niin kannata tänne tulla mitään lässyttelemään noita turhia asioita. Sitten toinen huolenaihe, mikä on olemassa, on tämä, että paljonko Baltiassa on NATO-väkeä, siis Baltian maissa, Virossa, Liettuassa, Latviassa. Paljonko siellä on näitä NATO-sotilaita yhteensä näissä kolmessa maassa? Mitä te arvelisitte? Mutta paljonko on näissä kolmessa NATO-maassa sotilaita? Mäkin olin pikkusen niin kuin hämmästynyt siitä luvusta. No, heidän omat sotilaat on myöskin NATO-sotilaita tietysti, koska he ovat NATO-maita.
Joo, eli näillä kolmella maalla on siis yhteensä 7 500 sotilasta Virolla, Liettualla, Latvialla. 7 500 sotilasta. Miettikää. Kun nämä on kourallinen sotilaita, jos niin kuin Venäjä ihan oikeasti haluaa hyökätä sinne.